Nyt valmistetaan herkullinen chimichurri-kastike. Chimichurri on Argentiinasta lähtöisin oleva kastike, joka maistuu niin grillatun kalan, lihan kuin myös kasvisten kanssa. Raaka-aineet ovat yksinkertaisia. Tarvitset korianteria, persiljaa, valkosipulia, chiliä, punavindietikkaa sekä öljyä, suolaa ja pippuria. Nämä voit sekoittaa suoraan blenderissä tai pilkkoa raaka-aineet rouheammin veitsellä. Kaikki raaka-aineet voidaan paahtaa yhdellä kertaa. Tässä broileri maustetaan suolalla, pippurilla ja karrilla. Pannulle lisätään vähän öljyä. Mausta siis sinäkin tänä kesänä grilliherkkusi ihanalla chimichurri-kastikkeella.